tervetuloa kuuntelemaan DIGO, eli digiosaamisen kehittäminen Etelä-Pohjanmaan PK-yrityksissä hankkeen podcast-sarjaa digistrategiasta. Hanketta rahoittaa Euroopan sosiaalirahasto ja sen toteuttajina ovat Vaasan yliopisto sekä Seinäjoen ammattikorkeakoulu. Minä olen Siltamäen Marko, projektitutkija Vaasan yliopistolta. Tänään keskustelemme muutosjohtamisesta Annika Tidströmin kanssa. Kertoisitko hieman itsestäsi? Joo, kiitos, että saan olla täällä mukana. Eli mä oon tosiaan Annika Tidström ja mä oon yrittäjyyden Epanet-professori Vaasan yliopistosta. Ja olen tässä DIGO-hankkeessa Vaasan yliopiston vastuuhenkilö myös. Kiitoksia. Kertoisitko, millaisia asioita tulisi ottaa huomioon, kun tämmöistä digistrategiaa sitten viedään niin kuin käytäntöön? Joo, eli ennen kuin viedään käytäntöön, niin on monta asiaa, mitä pitää huomioida organisaation yrityksen eri tasolla. Ensiksi toivotaan, että digistrategia liittyy, sanotaanko nyt vaikka yrityksen muihin strategioihin. Eli digistrategia ei ole luotu vaan siitä syystä, että on haluttu kehittää digitalisaation tasoa yrityksessä, vaan nimenomaan sitä digistrategiaa pitää kytkeä yrityksen liiketoimintastrategiaan, että se tukee sitä strategiaa. Ja toivon mukaan ollaan myös kartoitettu kunnolla eri mahdollisuuksia liittyen digityökaluihin, että ollaan valittu sitä oikeaa strategiaa. Ja sitten kun puhutaan käytäntöön viemisestä, eli periaatteessa tarkoittaa sitä, että ihmiset siellä yrityksessä rupeavat myös sit käytännössä käyttää tätä tai toimimaan tämän uuden digistrategian mukaisesti, niin pitäisi ottaa henkilökunta mukaan jo siinä alkuvaiheessa, kun luodaan ja mietitään potentiaalisia digistrategioita. Olisi kyllä tosi hyvä, koska aika monesti niin yrityksessä on tietysti monta järjestelmää samalla käytössä, mitä tuottaa henkilökunnalle ja erittäin paljon tuskaa, kun ei tiedetä, että pitäisikö käyttää edelleen ja liittyen joidenkin prosesseihin pitäisi käyttää sitä vanhaa ja liittyen joidenkin pitäisi käyttää sitä uutta ja näin poispäin. Eli mikäli mahdollista, kun viedään digistrategiaa käytäntöön, olisi se, että oltaisiin niin paljon, kun vaan on niin kuin mahdollista kumottu niin sanotusti noita vanhoja järjestelmiä. Tai sitten, että se plänni, se suunnitelma on aika lailla vedenkestävä, että lyhennetään sitä aikaa, milloin nämä järjestelmät, jotka liittyy siihen digistrategiaan, niin kuin menevät niin kuin päällekkäin. Ja sitten tietysti, kun viedä sitä käytäntöön, niin saattaa olla, että tarvitaan myös koulutusta. Ja ihmiset ottavat vastaan muutosta paremmin, jos heille jotenkin räätälöidään sitä koulutusta. Eli jotkut tarvitsee ihan niin kuin kädestä pitäen sitä koulutusta, että ihan oikeasti ollaan siinä mukana fyysisesti ja opitaan, että mitä tämä tarkoittaa ja mikä on ne hyödyt, mitä tämä järjestelmä esimerkiksi pitäisi käyttää, kun taas toiselle riittää, että tulee mailitse ohjeet, että miksi tällainen hyödyt ja miten tulisi käyttää ja näin poispäin. Ja siihen liittyy myös tietysti, kun digistrategiaa viedään käytäntöön, sellainen esimerkillinen johtaminen, että myös ne johtajat, esihenkilöt rupeavat toimimaan sen uuden digistrategian kanssa. Ja tietysti toivotaan myös, että yritysorganisaatio on huomioitu muita tahoja, yhteistyökumppaneita ja niiden järjestelmät ja digistrategiat, että menee sitten myös käytännössä niin kuin sujuvasti, kun tekee yhteistyötä muiden tahojen kanssa. Okei. Mainitsikin tuossa, että henkilöstöä tulisi ottaa strategian suunnitteluun mukaan jo niin kuin alusta lähtien, mutta mitä sitten, jos onkin ollut näin, että ollaan tämän digistrategia jo luotu ja ei ole tavallaan niin kuin otettu sitä henkilöstöä vielä mukaan, niin
Pitäisikö sitten tämä laadittu digistrategia kuitenkin kommunikoida koko henkilöstölle? Juu, tärkeä kysymys ja totta kai vastaan siihen ja toivon mukaan yritys on ennen tätä digistrategiaa huolellisesti kommunikoitu myös niin kuin yritysstrategian ja kaikki niin kuin, ja et aloittaisi sitä kommunikaatiota, viestintää siten, että kertoisi, että miten tämä digistrategia liittyy siihen meidän olemassa olevaan strategiaan. Ja kun viedään läpi jotain uutta ja varsinkin niin kuin digistrategiaa, joka tarkoittaa uudet käytänteet, ehkä uudet järjestelmät, uudet prosessit ja muutokset siihen jokapäiväiseen työntekoon, niin kannattaa varata erittäin paljon aikaa siihen niin kuin muutoksen alkuvaiheeseen. Elikkä ei niin, että jalkautetaan tai otetaan käyttöön ikään kuin, että se tulisi niin kuin ylhäältä alas, vaan että kommunikoidaan heti kun tiedetään, että hei, että me tullaan ottaa tätä digistrategiaa käyttöön, eli silloin jo ruvetaan puhumaan siitä ja keräämään vähän niin kuin palautetta. Henkilöstöllä on yleensä paljon toivomuksia ja halua niin kuin keskustella asioista, on paljon kysyttävää. Ja kannattaa muistaa, että tämä uusi asia, eli uusi digistrategia, niin jokaiselle henkilölle se ei ole se tärkeintä, vaan jokainen niin kuin työntekijä siinä itse miettii, että englanniksi sanotaan, että what's in it for me, eli mitä tämä tarkoittaa nimenomaan minulle ja minun niin kuin, työkuviooni ja mitä tämä tarkoittaa mun työsuhteisiin, että sillä tavalla, että kun puhutaan muutosjohtamisesta ja onnistuneesta muutosjohtamisesta, niin kyllä se vanha sääntö edelleen pätee, että 80% on sitä ihmisten johtamisesta ja 20% on juuri nimenomaan sitä asian sit niin kuin johtamisesta. Okei, eli tarkoitatko siis, että tässä täytyisi ihan niin kuin huomioida kukin henkilö niin kuin erikseen, kun laaditaan tämmöistä strategiaa, että mikä on se, niin kuin, miten se häneen vaikuttaa? Kannattaa ainakin kuunnella kaikkia ihmisiä yrityksessä. Eli yleensä se on näin, kun koska totta kai emme voi niin kuin täyttää niin kuin kaikkien tarpeita ja toivomuksia, mutta kannattaa järjestellä sellaisia keskusteluja, tilaisuuksia, missä saa sanoa, mitä mieltä on, niin kuin että kaikki kokee, että sain osallistua tähän, ei välttämättä päätökseen, mutta sain kuitenkin sanoa, mitä mieltä mä on. Ja että mun huolet ja näin niin otetaan vakavasti ja tämä vaatii aika paljon esihenkilöitä myös, että pyrkii sitten jotenkin niin kuin verifioimaan, että joo, että minä näen, että tämä on sulle niin kuin hankalaa tai näin, mutta yritämme niin kuin parhaamme nyt sitten järjestää sulle erikoiskoulutusta liittyen tähän ja tehdään myös sellainen niin kuin seurantakoulutus sen jälkeen, että ihmisillä tulisi jo heti alusta sellaista, että tämä on jotain, mitä mä haluan oppia, mitä mä haluan tehdä. Koska jos ei satsa aikaa siihen, niin siitä saattaa olla, ettei myöskään tule, että kestää paljon kauemmin ennen kuin se digistrategian hyöty sitten käytännössä toteutuu. Koska silloin voi tulla paljon sellaista, niin kuin, mitä ei ole niin kuin, ajateltu. No joo. Ja miten sitten, me tiedetään että aina kun yrityksissä tehdään muutoksia ja henkilöiden työtehtävät muuttuu, niin aina esiintyy tietysti sellaista vastarintaa, että kaikki ei ole aina niin kuin mukana tietenkään siinä ja ei välttämättä halua, että joutuisi omia niin kuin, työtapoja muuttamaan, koska on niin kuin totuttu siihen vanhaan ja se vanha on niin kuin tuttua ja turvallista. Niin miten sitten tämmöiseen niin kuin vastarintaan tulisi suhtautua? Joo, eli ensiksi ei kannata pelätä sitä vastarintaa, eikä kannattaa myöskään ajatella, että se on jotain pahaa. Et muutos vastarintaan niin kuin pitäisi nähdä niin kuin myös mahdollisuutena, jotenkin niin kuin vähän itsekin tsekata, että ollaanko me nyt niin kuin tehdä sitä oikeaa päätöstä ja olisiko vielä mahdollista järjestää joitain asioita niin kuin eri tavalla. Et sellainen
myönteinen asenne kohti sitä muutosvastarintaa. No, on sitten erilaisia ihmisiä. Voidaan sanoa, että tutkimuksen mukaan niin ihmisiä voidaan jakaa niin kuin 4 ryhmään. 4 ryhmään, eli sellaiset, jotka periaatteellisesti niin kuin vastustaa kaiken uuden, ja sitten on sellaiset, jotka niin kuin vastustaa tosi paljon, mutta siellä on ehkä sitä pientä potentiaalia. Sitten on sellaiset ihmiset, jotka ovat aika lailla myönteisiä, mutta kyllä he jonkun verran vastustavat. Ja sitten on sellainen porukka myös, jotka aina ovat mukana. Tai ne ovat mukana. Jos tuli jotain uutta, niin okei, että ruvetaan käyttämään. Ja sanotaanko näin, että vähän vanhanaikainen näkökulma on se, että pitäisi satsata energiaa noihin ihmisiin, jotka vastustavat. Nämä kriittisimpiin ihmisiin kannattaa satsata, mutta se ei ole välttämättä totta, koska saattaa olla, että nämä ihmiset eivät ikinä tule hyväksymään tätä uutta digistrategiaa, että he vastustavat aina kaiken. Eli tämän perusteella niin kannattaa yrittää satsata noihin ihmisiin, missä on potentiaalisia. Ja tuosta ryhmästä, missä löytyy organisaation eri tasolta niitä ihmisiä, jotka ovat heti mukana, niin kannattaa vaan rohkeasti sieltä valita digilähettiläät tai digimuutoslähettiläät mukana siihen muutosprosessiin. Jokaisesta osastossa esimerkiksi ihmisiä mukana, jotka ovat myönteisiä tätä muutosta vastaan, koska silloin pyrimme siihen, että että kaikki ne hyvät sanat liittyen siihen muutokset myös levis toisiin paikkoihin. Ja tietysti yksi vielä, mitä mä voisin liittyä siihen, että mitä on tärkeää siinä, että jos ja kun syntyy sitä muutosvastarintaa, koska se aivan varmasti tulee vastaan, että se on nimenomaan näin, että kannattaa laatia muutokselle myös muutosprosessi, eli muutosstrategia, että ei vain niin, että me viedään läpi digistrategiaa, mutta myös kannattaa laatia digistrategian läpiviemisprosessi. Ja siinä alkuvaiheessa niin pääsääntöisesti muutokset onnistuvat parhaiten, jos me pystymme näyttämään, todistamaan, että miksi muutos on tarpeellinen. Että me pystymme näyttämään ihan konkreettisesti, että vanha ei toimi. Kaikki käyrät menevät alaspäin tai ylöspäin, niin kuin kilpailijat pärjäävät paremmin ja henkilöstötyytyväisyys menee alas ja asiakastyytyväisyys menee suoraan alas ja näin. Että me pystymme näyttämään, että on pakko, että saada sellainen fiilis, että pakko muuttaa. Ja toinen todella tärkeä asia on tietysti tämä kommunikaatio. Ja varsinkin, mitä yritysjohtajat sanovat, on se, että on pakko toista. Miksi muutos on tarpeellinen, miksi se on hyödyllinen, mitä lisäarvoa se antaa organisaatiolle, henkilölle ja myös asiakkaalle. Eli kyllä tämä kommunikaatio on siinä todella tärkeää myös. Okei. Toisaalta siis, jos me tämmöistä digistrategiaa laaditaan ja siinä voi olla hyvinkin suurista muutoksista kysymys ja henkilöstön työtehtävät voi muuttua hyvinkin radikaalisti, jos otetaan erilaisia järjestelmiä käyttöön, varsinkin jos järjestelmiä ei esimerkiksi ennestäänsä ole ja tietysti voi vaikuttaa mahdollisesti tarvittavaan työmäärään, niin onko silloin mahdollista, että tämmöisen digistrategian läpivienti voisi vaatia myös ihan yhteistoimintaneuvotteluja yrityksessä? Hyvä kysymys. Suora vastaus siihen on, että kyllä voi. Kyllä voi johtaa tällaisiin YT-neuvotteluihin. Toivon mukaan yritys voisi jo siinä alussa vähän, kun on tehty se digistrategiapäätös ja että samalla kun tehdään se digistrategiapäätös ennen sitä, että kun valitsee sen digistrategian, niin samalla miettii noita henkilöstökuvia, että miten tämä tarkoittaisi tällä tiimille, miten tämä tarkoittaisi tällä tiimille ja tälle henkilölle ja
minkälaista osaamista ehkä tarvitaan nyt niin kuin enemmän, että samalla kun sitten viestii siitä digistrategiasta, niin on se henkilöstösuunnitelma, että se henkilöstöstrategia siinä myös valmiina ja perustelut siihen myös. Että joidenkin osalta tämä tarkoittaa, että täytyy oppia lisää, joidenkin osalta tämä tarkoittaa sitä, että joutuu tekemään töitä toisella tavalla kuin ennen ja niin kuin, ei ole olemassa enää sitä vanhaa tiimiä, vaan ehkä tekee niin kuin yksin sitä työtä tai eri tavalla sen työn, mitä on tehty, ja saattaakin olla, että ei enää niin kuin tarvita yhtä monta työntekijää, kun on niin kuin tarvittu aikaisemmin. Minusta kannattaa olla tästä aika rehellinen, eli ei niin, että huhut rupeavat leviämään, koska me sanotaan, että muutoksen läpiviemisen kannalta niin olisi erittäin tärkeää, että me nojaudutaan faktatietoihin, koska jos sitä epävarmuus rupeaa hallitsemaan, sitten ollaan niin kuin pulassa, koska silloin ne huhut rupeaa leviämään, vaan sellainen myös niin kuin aika selkeä henkilöstöstrategia ja myös, että me viestitään selkeästi, avoimesti. Me kommunikoidaan rehellisesti ja avoimesti. Minkälaisista niin kuin mahdollisuuksista löytyy jokaiselle ja minkälaisia niin kuin riskejä on täällä myös niin kuin olemassa tai haasteita. Ja parasta olisi, jos me annettaisiin ihmiselle niin kuin mahdollisuuden myös, niin kuin esimerkiksi jos mä oon tehnyt jotain tiettyä työntehtävää ja sitten huomataan, että hei, tätä ei enää nyt sitten tarvita, koska sitä automatisoidaan, niin että jos mulle sitten tarjottaa sen mahdollisuuden oppia jotain uutta, kun mä oon jo talon sisällä, että jos mä olisin valmis niin kuin oppimaan jotain uusia, koska ei se välttämättä ole aina näin, kun uudet järjestelmät ja uusi digistrategia tulee taloon niin sanotusti, että ei tarvita yhtä paljon ihmisiä enää, vaan saattaa todennäköisesti olla, että me tarvitaan erilaisia uuden tyyppisiä kompetensseja. Että se olisi niin kuin se parasta sitten kuitenkin, että jos me pystytään niin kuin kouluttamaan ihmisiä uusiin tehtäviin ja niin poispäin. Hyvä, kiitos. Ja tosiaan tämä kysymys nyt oli lähinnä siinä mielessä, että koska ainahan yhteistoimintaneuvottelu välttämättä ei tarkoita sitä, että se johtaa irtisanomisiin, että sehän meillä Suomessa juuri on vähän peikkona nimenomaan, että puhutaan yhteistoimintaneuvotteluista, se on yhtä suuri kuin ihmisten irtisanominen, mutta yhteistoimintaneuvotteluhan tosiaan voidaan käydä, jos on riittävän laajoja muutoksia yrityksessä menossa, niin ollaan yhteistyössä henkilöstön kanssa voidaan niitä käydä keskustelua, miten työkuviot muuttuu ja näin poispäin. Juuri näin. Mutta hei, kiitoksia. Oikeastaan tämmöinen kysymys vielä muutosjohtamisesta, että kun usein sitä sitten tämmöisen liiketoimintastrategian kohdalla, niin kun puhutaan muutosjohtamisesta, että yrityksessä on niin kuin isot strategiakuviot menossa, niin eroako tämmöisen niin kuin digistrategian muutosjohtaminen jollain tavalla niin kuin liiketoimintastrategian muutosjohtamisesta? Puhutaanko ihan täsmälleen samoista asioista? Erittäin hyvä kysymys. Mä haluaisin nähdä se niin, että puhutaan samoista asioista. Koska kun laaditaan liiketoimintastrategiaa, niin pitäisi tehdä se huolellisesti ja ihan oikeasti niin kuin huomioida kaikki tasot ja tavoitteiden asettelu ja ne mittarit, mitä tavoitellaan ja ne strategiat siinä. Mä en haluaisi, että sitä digistrategiaa ainoastaan nähtäisi joku, että se tukee ehkä vaan niin kuin 2 tavoitetta siinä liiketoimintastrategiassa, vaan kyllä niin kuin digistrategia pitää myös olla niin kuin laaja ja monitasoinen, että me mietitään paljon muita asioita kuin ainoastaan sitä uutta järjestelmää esimerkiksi. Ja ne samat työkalut jotenkin, no jos miettii niin kuin liiketoimintastrategian laatiminen, niin kyllä meillä siellä niin kuin erilaisia strategisia työkaluja ehkä käytetään vähän eri lailla kuin miten me sitten niin kuin sen digistrategian kanssa käytetään, mutta kyllä mä haluaisin, että se perusfilosofia olisi sama. Eli että siellä olisi sitä järjestelmällisyyttä ja että olisi niin kuin tavoitteita, mittareita, että pystymme mittaamaan, että kuinka hyvin olemme onnistuneet, pitäisikö tehdä muutoksia tähän strategiaan ja mitä se toimii käytännössä.
ja minkälaisia resursseja vaaditaan tähän digistrategiaan, minkälaisia kompetensseja. Että se perusajatus on kyllä, pitäisi mun mielestäni olla sama. Joo, kiitos. Vieläkö haluaisit kertoa jotain tai tuleeko mieleen jotain muuta tästä muutosjohtamisen aihepiiristä? Ei, kiitos. Mä uskon kyllä, että me olemme puhuneet noista tärkeimmistä jutuista, eli tsemppiä nyt vaan kaikille digistrategioiden kanssa. Ja kiitos. Ei mitään. Minä kiitän ja haastattelusta ja kiitos kuulijoille, että olitte mukana.